Kosteeta ja märkää on ulkonakin. Joo, siinähän olisi vähän Alkon tuotteita. Oluttakin on. Tää on kyllä vähän liian vahvaa lasolle. Mitäs täältä löytyy herkkuja? Ai ihmiset. Kattokaa. Ai. Mitäs herkkuja täältä löytyy? Ai, on hienosti pakattu. On sen tässä. On kyllä muovipulloja sentään. Sysi Tapio. Joo, tällaista herkkua. Nämä menee, ei ole Laslolle nää kuulemma. Mutta tää on herkku. Sitten muutama näitä. Että kiitoksia lahjoituksesta. Ei tässä muuta.